Tänään me esitellään saunavahan vaikutukset erilaisiin puupintoihin. Vaikka sä saattaisitkin rautakaupassa katsoa, että tietty saunavahan sävy näyttäisi aika kivalta, voi se näyttäytyä tosi erilaisena ihan puulajista riippuen. Tää kyseinen supi saunavaha on sävyssä 223A vakaa maa, joka on erittäin tummaruskea sävy, mutta siinä on pieni pilkahdus violettia ja punaista seassa. Kohta näette tarkemmin. Mutta ennen kuin aloitetaan vahaaminen, niin kannattaa varmistaa, että onko vahattavaa pintaa käsitelty mitenkään. Nimittäin käsiteltyyn pintaan ei juurikaan tartu mitään ja vahaus olisi siinä tapauksessa vähän turhaa. Eli jos sun pinta on aikaisemmin käsitelty jollain, niin se pitää hioa kunnolla ennen vahausta, jotta uusi vaha tarttuu siihen. Sitten aloitetaan esivalmisteluilla. Eli suojataan alusta ja käydään nämä paneelit läpi kevyesti hiekkapaperilla. Tää ei saa vahan tarttumisessa. Sitten pyyhkästään pölyt pois pinnalta ja ollaan valmiita aloittamaan. Tänään me vahataan 4 aika yleistä puupaneelia, jotka on lämpökäsitelty haapa, perinteinen kuusi ja hirsipaneeli, joka on tehty männystä. Ja muistakaa sekoittaa vaha kunnolla pohjaa myöten just tällaisen leveällä lastalla, sillä varastoinnin aikana nämä vahan väripastit saattaa erottua toisistaan. Ja itse tähän vahaamiseen me suositellaan ensisijaisesti tällaista vaahtomuovisivellintä, mutta tarvittaessa perinteinenkin sivellin käy oikein hyvin. Ja niin kuin maalauksessa, niin ei oteta liikaa tavaraa kerralla. Eli hentokerros vahaa pensseliin ja otetaan tarvittaessa aina lisää. Muista pitää rättiä lähellä, sillä jos vahat liikaa, niin saat pyyhkästyä rätillä ylimääräiset talteen helposti. Samalla jos huomaat, että toi vaahtomuovi ottaa itteensä liikaa vahaa, niin kannattaa sitäkin välillä pyyhkästä. Sitten kun alkaa olla valmista, niin annetaan kuivua rauhassa pari tuntia. Ja jo tässä vaiheessa voi huomata, kuinka suuri ero näiden välillä on, mutta kannattaa muistaa, että kuivumisen aikana tämä väri muuttuu vielä enemmän, kuten voidaan lopputuloksesta huomata. Ja tässä nähdään vielä havainnollistava esimerkki vahaamattoman ja vahatun saunan välillä. Aikamoinen ero, eikö vaan? Pitäisikö me seuraavalla videolla vahata kokonainen sauna? Kerro kommenteissa.